otamme mikrofonin ja pistämme sen tuohon. Hyvät kanssavenhoilijat. Ai että kun OMC ja vaihteisto pelaa nyt hienosti. Mulla oli tapahtunut kasausvirhe siellä vaijeripalikassa, joka on sen videon katsonut. Siellä oli yksi nailoniprikka väärässä paikassa. Ja me ollaan nyt tässä vähän käyty koeajolla ja veneillään tässä ja oho. Mulla on täällä nyt otin puhelimeen ton Sailmaten kartat. Kun ollaan täällä Mallasvesi-Roine-akselilla, ei ole niin tuttuja paikkoja, niin otin tän ja siis tämähän on hyvä olla muutenkin kartat. Ja pitääkin olla, että osaa kulkea. Toi Valkeakosken kanavasta tuolle toiselle puolelle on vähän tutumpaa kuin tämä. Mutta siis nyt on OMC:tä korjailtu ja päivitelty ja ollaan oikein kunnon koeajolla oltu tässä. Ja meillä on irtotankkisia edelleen, tankkia en ole putsannut vielä. Termostaatti laitettu, lämmöt ok, kaasuttimen korjaussarja laitettu, toimii, ei nikottele. Siellä oli kiihdytyspumpun mäntä mennyt ihan soosiksi ja tiivisteet oli huonot ja neula vaihdettu, nekin kaikki on vaihdettu. Ja sitten lämmityslaitteeseen on vaihdettu se jälkilämpö termostaattitunnistin ja koneeseen tiivisteitä kopallinen, nyt ei vuoda mistään ja lämmöt oikein niin kuin sanoin niin kunnossa ja kaikki pelaa nyt. Olemme ajaneet tällä nyt vähän yli 2 tuntia ja 21 merimailia. Ja nyt palataan taas siihen keskusteluun näistä maileista ja jaloista ja aurinkopuntareista ja kaikista, niin se nyt vaan on niin, että se maailma on menossa siihen, että yhtenäistetään ne mitat. Se on vaan paljon selkeämpää, kun ne on kaikki samat ja kaikilla samat. Ei sille voi mitään. Se on kauhean hankalaa uusille veneilijöille esimerkiksi se, että joo, sinne on 13 merimailia ja että no, joo, se vene kuluttaa sillä tunnissa niin 0,8 litraa per merimaili. Tai sitten heitetään vielä kallonat siihen sekaan. Niin se on ihan sama kuin puulle puhuisi. Se ei tajua sitä yhtään mitään. Niin eikö se ole parempi, että puhutaan litraa vaikka tunnissa ja kilometreistä, koska ne kaikki ymmärtää. Ei tässä ole mistään kyse eikä siitä, että eikö saisi käyttää. Ne, jotka on tottunut niihin, niin käyttäkää. Mutta siis uusille veneilijöille aivan turha ruveta opettaa nyt mitään solmuja ja umpisolmuja ja merimiessolmuja, paitsi niihin köysiin. Tässä nyt vaan, se on niin kuin minun mielipiteeni ja nykyään aika monen. Se on helppo laittaa, täälläkin on nyt meillä kilometriä tunnissa. Sä menet satamaan, niin siellä on nopeusrajoitus kilometriä tunnissa. Kun siellä on kilometriä tunnissa ja käytetään solmuja, niin joku vetää sinne 9 solmua, niin on vähän eri nopeus kuin 9 kilometriä tunnissa tai 10 kilometriä. Mä yritän nyt täällä nyt pujotella. Me menemme tuosta, joo. Täällä on nyt näitä vihreitä punaisia keppejä, näistäkin voitaisiin joskus sitten jutskailla. Siellä on kysymyksiä kaikkia, niin yhteen ainakin nyt vastaan, kun muistin sen, että joku kysyy, että kun minä olen näiden kanssa tässä roplannut ja olen kauheasti veneillyt ja touhunnut, niin että montako kertaa on joutunut soutaan niiden rantaan. Luojan lykky, en kertaakaan. Mistä se kertoo, en tiedä. Tuurista vai taidosta. Kerran viime kesänä oli se pusteri, missä oli se Mercury, mikä lämmitessään sammui, niin silloinhan sousin. Mutta sehän lähti käymään sitten, kun se antoi olla vähän aikaa. Että onhan näitä, mutta siis en ole joutunut köydenpäähän niin kuin näiden konehommia näiden takia kertaakaan. Kerran on joskus 20 vuotta sitten, niin hinattiin
pikku pätkä, kun loppuu yksinkertaisesti bensa. Mittari näytti, että on, mutta ei siellä ollut. Semmonen on käynyt kerran. Ja ei muuta ole käynyt. Päästään tästä nyt tommonen vähän avonaisemmille väylille, niin lähdetään Tuuppaseen. Tai voitaisiin me tietysti Tuuppasta jo tästäkin, mutta joo. Kuomusta sen verran tämän veneen kohdalla, että kuomua korjataan. Tehdään uusi kokonaan eikä korjata. Se on mulla ratkottuna, purettuna, valmiina siinä ja kaivetaan ompelukone nurkasta esiin ja ruvetaan surruuttaan tähän uusi kuomu. Tehdään presiis samanlainen kuin se oli. Ja katsotaan kuinka se onnistuu. Semmoista on tulossa ja joku sitä Merkurun tornista. Kyllä sitä tehdään sitten kun on sen aika. Se vaatii oikeesti, se on aivan muttereina se kone. Minä en ole sitä edes purkanut ja siellä on paljon korjattavaa, hapettunutta osaa, kaikkea mikä pitää korjata, että sen saa ensinnäkin ruveta läjään siihen. No toki joo, patin voisi kasata. Sinnekin tarvii yksi mäntänyt vielä kattoo. Ja pari semmoista suutin juttua vai yksi puuttuvia sieltä mikä on muutettu vähän, ettei se horin niin sinne. No selitän sen sitten. Mutta joo. Me yritetään olla väylällä tässä ja mennä niin kuin oikein ja väärin. Kyllä me kai tästä selvitään. Tää on hienot kelit ja hienot on maisemat. Katsotaan hetken päästä, kun päästään tonne. Etten mä vaan aja kivellä.